Jouni, morjesta. Missäs me ollaankaan tänään? Missäs me ollaan? Salossa. Joo, ja tänään mennään tsekkaamaan Suomen vanhin kebabmestari, koska hän on ollut aikanaan kuulemma hänen opissa ja tietää tarinan. Vai miten se meni? Kyllä. No niin, mennään. Ollaan nyt Salon palometsässä ja siinä itse henkilö. Olen Fevzi Avşar, eli kotoisin Turkista. Tulin 75 Suomeen ja 10 vuotta olen ollut työssä Fiskars saksitehtaalla. Ja koko ajan mulla oli totta kai tarkoitus tehdä oma bisnestä. Helpointa oli totta kai ravintola-alan jotain, vaikka baari tai jotain semmoinen. Niin kun ei tarvitse paljon paperia, ei tarvitse diplomeja. Tämä on tavallaan vähän miettimistä tästä, niin kuin, mitä tarkoittaa. Helppo tehdä ravintola. Eli veitsitehdas toi Suomeen. Millaista silloin oli Suomessa ja mikä vuosi oli silloin? Eli 75 kesäaikana tulin Suomeen. Eli mä olin naimisissa jo silloin 3 vuotta. Minun vaimoni oli. Mä tapasin Saksassa vaimoni kanssa ja mentiin Turkiin ja hän asui siellä minun kotona 3 vuotta. Eli menin armeijaan 20 kuukautta. Eka kertaa kun tulin, se oli mennyt 10 kuukautta ja vaimo osasi puhua turkia. Eli kun hän oli yksin koko minun suun kanssa siellä ja perässä ei ollut saksan kieltä puhuja ja suomen kieli totta kai ei sitä edes mainissa. Ja sitten kun yritettiin löytää työtä Turkissakin jopa, mutta ei se oikein onnistunut. Se oli vähän liian pieni palkka. Sitten päätetään, että tulee tänne. Ja tultiin, tai itse asiassa ennen kuin tultiin tänne, mä järjestettiin työpaikan ja asunto täältä. Ja vaimoni kirjoitti jopa presidentti Kekkoselle. Eli sitten ennen kuin me tultiin tänne, meillä oli kaikki järjestyksessä. Eli se oli vuonna 1975. Sitten niin kuin äsken sanoin, että 10 vuoden päässä ensimmäinen tuli mieleen, että tehdään kebabpaikkoja. Ja kun olin Saksassa, siellä on tosi paljon kebabpaikkoja ja oli vähän kokemustakin sitä, että olin vähän siellä harjoitellinkin. Sitten vuonna 1975 Karjan vappuna muistaakseni avattu se ensimmäinen kebabpaikka. Ja se on silloin tehty koko lihasta. Eli mä oon oppinut siellä Turkissa koko lihasta tehdä. Se oli niin työliästä ja sitten niin kallista, että sillä hinnalla ei voinut myydä silloin. Palkko oli 700 markkaa meille, esimerkiksi tavallisella työntekijällä, ja ei voi myydä 20 markalla yksi annos kebabia. Ja sitten kun yksi mies soitti mulla ja sanoi, että hän on Porista, olisiko sulle yksi kebab-veitsi? Mä sanoin, joo, mulla totta kai on, mä lähetän sulla. Mä lähetin ja se kiitti, tuli puhelin ja kiitti ja sitten hän sanoi, että hän tarvitsi 10 lisää. Voi helvetti, mä sanoin, mitä se 10 teet? No, lähiaikana on täällä Porinjassa ja perustaa siihen oikein 10 kebabpaikan koju ja tarvii 10 veitsi. No viikon päässä mä lähetin hänen, niin kuin siskoni minun lähetti sieltä Turkista tänne Porilla suoraan sinne 10 veitsiä ja vähän ajan päässä meni sinne viikon aikaa. Mä en tuntenutkaan sen miestä yhtään ja tuli 1-2 Karjalla. Hän sanoi, mitä helvetti sinä teet täällä, niin pieni paikka tää Karja on. Mene mihin vaan, kyllähän on sulla raha taka. Mä sanoin, hyvä, kiitos vaan, että semmoisessakin mies löytyi maailmassa. Se oli Veikko Huhtakangas Porissa. Hän on avannut ensimmäinen kebabpaikka 82. Se oli Giros Grilli nimellä, mutta sitten kun vaihtoi heti se turkilaiseksi kebabpaikaksi, kun vielä tutustui minut ja
Me vähän tehty nahka bisnestä Kennin kanssa ja sitten mä käyn Karjalla pankin johtajalla. Hän sanoi, että ei hän tiedä mitä kebabi on. Hän ei voi sulla lainaa sitä. Henkilökohtaisesti pystyy lainaamaan, mutta muuten firmalla ei hän pysty antamaan rahaa. No, mä tulin Saloon. Salon pankinjohtaja oli käynyt Ruotsissa Hötorilla kebab syömään. Ja hän sanoi, että siellä oli 100 metriä heti tee Salossa ja mä saat rahaa niin paljon kuin haluat. Ja totta kai takajana oli se kaveri, porilainen kaveri. Siitä se lähti. Löytyykö sulta mahdollisesti jotain kuvia tai muistoja siltä ajalta? No, eli mulla on yksi semmoinen todiste, että Suomessa ei kebabista silloin paljon tiedetty mitä. Mä johtun tämä jakamaan joka kotin Karjalla ja kirjoitettu täällä mitä on kebabia, mitä tehdään ja mitä syödään. Ja sitten sen jälkeen tultiin Saloon. No Salossa toi on avaustarjoukset ja vähän tämmöiset synteritarjoukset. Ja toi on se ensimmäinen toi kebab-paikka Salossa. Joku luokka tullut sinne syömään kebabia. Paikan nimi oli Istanbul vissiin. Paikan oli Istanbul Kebab. Eli toi on Istanbul Kebabin lehtikuva. Ja siinä olet sinä nuorena. Ja minä ja vaimoni. Joo, vaimoni kanssa menty 72 naimisiin, eli 53 vuotta. Ja se on edelleen sama vaimo? Edelleen sama vaimo. Okei. Ja sitten vähän tuli laajennusta ja tehtiin semmoinen Salon Maximi-niminen ravintola. Ja siinä oli kebab-pihvijat, pizzat ja... Vähän siistimpi paikka näyttää olevan. Joo, se on tosi... Sen jälkeen, kun meillä oli se aika iso hallikin sinne tai se tehtiin tässä bändipaikka. Se oli niin menestynyt, että se oli heavy metalli paikka. Joo. Sitten oikein niin kuin koko Suomessa on tullut se, oli sitten menestystä ja aika isoja bändejäkin on tullut sitten Teres Betoni, Bergynt ja Northur ja kaikki isoja metallibändejä on tullut. Löytyykö sinulta mahdollisesti kuvia siitä ensimmäisestä tilanteesta, missä on tarjottu sitä kebabia sieltä Porijatseilta? Eli tässä on Porijatsista yksi kuva. Se on niin kuin rekkan lava ja siellä oli 10 kebabkoneita ja myyty 5000 kiloa kebabia, joo. Oho. Eli se oli joskus 1989 tai... Joo. Hei, jos sinä katsoja tunnistat jonkun tuosta kuvasta, niin kommentoi, koska nämä on varmaan legendoja siinä mielessä, että nämä on ensimmäisiä kebabin tekijöitä silloisena aikana Suomessa, niistä harvoista ketä on. Mitä sitten myöhemmin tapahtui, koska tämä näyttää tosi kivalta tämä piha ja sä oot niinku asettunut aloille ja vissiin päässyt eläkkeelle, niin miten tämä kaikki tapahtui? Mihinkä sun työurä lopulta johti? Joo, mä oon niin loppujen lopuksi sairastun aivoinfarktin ja vuonna 2008 lopetettu tuo olen myynyt se keikkapaikka ja ravintola Maximin ja sitä kautta vaimonikin oli niin kuin, meillä on ikä nyt lähes 80. Eli se on luonnollinen eläke tulee, kun olet 65-vuotias. Eli loppujen lopuksi ahkeruus on palkittu. Kun sulta löytyy näin pitkältä ajalta kokemusta, niin missä on sun mielestä tänä päivänä hyvä kebab ja missä kebab-business kulkee tällä hetkellä? Okei, niin kun mä tämän kysymyksen tulisin tätä päivästä aloitan, että tänä päivänä on itse asiassa selvä kebab. Kun koulussa tarjotaan menussa löytyy kebabia tai vanhempia
kotona, niin kun menevät ostamaan ihan kaupassa kebabia ja ei, pikkulapset, niin kuin 5-6-vuotiaat lapset, ei taju sitä, että se on jossain tullut tähän. Ne luulee, että Suomi on kebab-maa. Eli Salossa on löydy 13 eri kebab-paikkaa ja tosiaan yli 50 paikkaa siellä ne ovat. Eli hyvä kebab-paikka on se, että totta kai ensin se tekeekö se itse. Se on niin makuasia, että niin kuin pihvikin, kebabkin on, siis se on ihan minkä suussa se on. Jotkut tykkää vekevästä, jotkut tykkää valkosipulin kanssa. Eli perusjuttu on se, teet itse ja annat sen rehellisellä tavalla teet sen. Ei se mitä sen kummampi olisi, se on sen ihmiset palkitse sen. Eli maha, niin kuin tyrkiläiset sanoo, että maha ei voi pettää. Kaikkia voi pettää, mutta maha ei. Maha on sen antaa sulla se varoitus. Eli ravintola, siis ruoka on semmoista. Sitä ei voi pettää. Ja se on, joka suussa on erilaisia, joka meistä on erilaisia. Ei voi kiistää sitä, että minun kebabi on parempi, sinun kebabi on parempi. Joku on vähän pikkusen vanhentunut myyjä, ei se maistu. Joku on sillä tavalla, että se loppujen lopuksi se syöjä päättää, että mikä on paras kebabi. Ei ole semmoista keksittyä. Se on ihan suuri valhe, että se on sanonut, että minä teen paras kebabi. Se on asiakasmäärässä. Me ensimmäinen kebabpäivä avattu ja ensimmäiset asiakkaat tuli ja sanoi, voi vittu, mikä toi on, ei voi tätä voi syödä. Mutta illalla tulivat 5 kaverin kanssa ja se kehuu, toi on Turkin pippuri. Mitä? Turkin pippuri. Syökää nyt, niin hyvä on. Ne pojat otti ensimmäinen suu ja se suolavesi puff, meni koko naama ja näki sanoi, vittumainen, mikä toi on. Mihin se toi? Ja sitten seuraavana päivänä näki tuli vanhempi vaimoja ja lasten kanssa, hei, toi on kebabi Turkista. Sillä lailla. No niin, hei, kiitos näistä tarinoista. Onko vielä viimeisiä sanoja tai esimerkiksi ketä on tällä hetkellä semmoinen suomalainen kebab-mestari sun mielestä? Totta kai Salossa on niin kuin minun särkypoika rakensi semmoinen Istanbul kebabin jatkojaksi. Eli se on itse tekevät, se on hyvä. Ja sitten Somarolla me on perustanut joskus 96, niin kuin Didim kebab. Ne tekee kaikki itse ja todella suositellaan. Eli yksi kebab taas on, sitäkin mä oon pizzapaikkakin valmistanut, sekin on minun paikka. Nykyään se on iso Iron kebab. Ja vielä on tää herra täällä Aydın. Eli se on vanha konkare, että se on todella huippunopea ja hyvän tekijä. Aydın. Terve. Kiitos paljon. Kiitos sullakin. Jos sä otat, mulla on yksi nurkka täällä sisällä, otat sieltäkin kuva, että siellä on vanha kebab-juttuja. Ja Sopi. toi laite on itse asiassa tuo grilli ja sultan aikana oli kulvassa tehty. Nykyään se turistihotellissa ja aulassa käytetään tämä ja koristeeksi. Eli toi on grilliastia, toi on riisiastia. Täällä on lämmitin, täällä lämmitetään ja riisi pysyy aina lämpimänä ja tää niin kuin itse palvelupaikassa esimerkiksi käytetään. Ja nämä kaikki on kahvijuttuja ja toi on samavari. Tää on sokeripaikka. Ja täällä juodaan turkilainen kahvia. Afiyet olsun. Ja nämä oli sulla ravintolassa käytössä silloin? Oli. Ja myös juttuja ja niin, semmoista. Että täälläkin on vähän, tämä on todella vanha ja yli 100-vuotias juttuja. Ne on hopea.
Ja täällä on niitä vähän myös kuin pari juttuja, pari astioita ja tämmöistä. Eli sä kysyt, että miksi sä oot kallio? Mä en ole ottanut sen. Tässä on minun, kun mä olin nuorena, mulla on afrotukka ja oli tämän näköinen minä olin. Ja totta kai, ei se tämmöisen tukka pysy päässä. Ja vielä jälki ja tukka ei samassa päässä. Eli tuossa on myös kiinalainen rulla, intialainen rulla, suomalainen rulla, kebab ranskalaisilla, kebab riisillä, niin sanottu Adana kebab. Sitten tehdään myös rulla. Aika hyvä. Tämä on ihan eka kebab-paikka. Turkissa. Aikanaan kebab oli aika edullista. Koko omaisuus sä oot rakentanut kebabilla? Nimenomaan. Eli lapset, asunto. Aivan. Kaikki kebabista tullut. Ja sä oot käynyt vähintään kerran vuodessa lomalla? Joo, vähintään yksi kerta. Ja vielä kuulin tässä ihan ennen lopetusta, että se punaisen kebabkastikkeen tarina, mistä se siis tuli? Se on tullut sama kaverilta, suomalainen kaveri, joka perusti ensimmäinen kebabi Porijajissa. Se on hänen resepti ja edelleen sama. Meikäläisiä välillä lisännyt sinne siipuli, joku lisännyt sinne eri mausteita, mutta alun perin se on suomalainen kaverin kastike. Sen olen varma. No niin, lähdetään sitten liikkeelle. Kiitos, että katsoit. Kommentoi, jos haluat kuulla, nähdä lisää historiahavinaa. Nimittäin näitä ihmisiä ei enää monta ole. Nähdään.